Joo, huomata Inderesin kuulijat. Meillä on täällä haastattelussa aamulla tuloksen, anteeksi, kuusi liiketoimintakatsauksen julkistaneen Suomen hoivatilojen toiminnassa tämä Jussi Karjula. Jussi, tuon ensimmäisen vuosineljänneksen liikevaihdon kasvu oli vahvaa, yli 60%. Hankekanta nousi uuteen ennätykseen 103 miljoonaan euroon. Pystyisikö te ylläpitämään tämmöistä kasvuvauhtia myös jatkossa? No joo, tuo on tietysti olennainen kysymys kasvuyhtiölle. Meillä on erittäin hyvä näkymä, niin kuin todettua tuossa, että yli 100 miljoonan hankepipeline siellä tuotannossa ja käyntiin lähössä. En kyllä näe syytä, miksi ei tätä kasvua voitaisiin ylläpitää jatkossakin. Ja mehän on annettu jo tietty ohjeistus tuleville vuosille 18, 19, 20. Ja kyllä me kasvua indikoimme siinä ohjeistuksessa ja sen mukaan toimitaan. No kerrotte tässä kuusi liiketoiminnan katsauksesta, että selvitätte laajentumista muihin Pohjoismaihin. Avaisitko sijoittajan lyhyesti, että minkä takia selvitätte kansainvälistymistä ja mitä etuja sä voisi hoivatiloille tarjota? No joo, siinä on montakin ulottuvuutta, miksi tämmöinen perusteellisempi selvitys on nyt käynnistetty. Ja just se lähtee siitä, että hoivatilat on kasvuyhtiö. Me nähdään kasvua edelleen Suomen markkinassa, mutta myöskin tunnistetaan se, että meidän asiakaskunta, liiketoimintamallit, yhteiskuntarakenne on hyvin samantyyppistä tässä Pohjoismaissa muuallakin. Ja tosiaan meidän asiakaskunta, nykyisetkin asiakkaat, monet toimii jo nyt muissa Pohjoismaissa. Meillä on omistajataustaa, omistajakuntaa, pohjoismaisia omistajia. Ja sitten kolmas ulottuvuus on tietysti se, että yhtiö hakee kasvua ja on hyvä olla erilaisia tukijalkoja, kun katsotaan eteenpäin liiketoiminnan kehittämistä, kasvattamista. Ja näistä näkökulmista me nyt sitten tätä pohjoismaista markkinaa laajemmin selvitetään ja tutkitaan. No, tällä hetkellä teidän liikevaihdon ja operatiivisen tuloksen kasvu on voimakasta, mutta mitäs riskeistä? Mitkä on merkittävät liiketoimintaan liittyvät riskit? No joo, tässä hetkessä ajattelen näin, että eletään aika myötä aallossa edelleen, että meillä on isot trendit, jotka tukee hoivatilojen vahvaa kasvua, ikääntyminen, tämmöinen kaupungistumiskehitys, julkisen sektorin velkaantuminen. Nämä kaikki tukee sitä, että hoivatilojen liiketoimintamallille on vahvaa kysyntää, mutta totta kai jatkuvasti pitää liikkeen johtamisessa miettiä myöskin niitä riskejä. Ja yksi näkökulma liittyy rahoitukseen ja korkoihin. Me tähän nyt pyrimme varautumaan sillä, että solmittiin iso pitkäaikainen lainasopimus, jossa on tunnetusti hyvin maltilliset korkoelementit niin Euroopan investointipankin kanssa. Ja sitten meillä on suojauspolitiikka on sillä tavalla, että me on siellä suojausten ylälaidalla nyt tällä hetkellä pidetty laina. Että jos korkomarkkinassa lähtee tapahtumaan muutosta, kun aihepiirillä on spekuloitu. Että se on niin kuin yksi riski, mikä liittyy rahoitus- ja korkomarkkinaan. Ja sitten toinen on tietysti se, että aina ollaan kilpailuympäristössä ja meille on tullut paljon uusia rahastotoimijoita, aktiivisia rakennusliiketoimijoita tähän hoivan segmenttiin. Ja siellä kilpailu kiristyy ja sitä kautta, jos ajatellaan tämmöistä, että pitää yrityksen kannattavaa kasvua yllä, se vaatii koko ajan sitä, että pidetään se oma liiketoimintamalli terävänä, asiakaslähtöisenä ja kulut kurissa. Ja sitä puolta myöskin sitten pyritään koko ajan pitämään hanskassa ja toisaalta luomaan uutta, jolla pidetään sitä omaa kilpailuetua yllä. Et ehkä nämä on niinku kaksi semmoista lähimpänä siihen liiketoimintaan tulevaa tietyllä tavalla riskinäkökulmia tai semmoisia, mihin pitää koko ajan varautua ja pitää olla hereillä. Kiitos, Jussi Karjula. Joo, kiitos.